Joo, hyvät katsojat. Tervetuloa lämpimästi takaisin Resident Evil Villageen. Siitä on kulunut pitkä tovi, kun me täällä ollaan viimeksi vierailtu. Mut nyt, tää peli on saanut uuden DLCn, Shadows of Rose. Te ootte ottanut tätä siellä jo monta päivää, kyllä mä näen teidät, kyllä mä kuulen teidät. Kyllä mä luen kommentteja. Nää Resident Evil-pelit on muodostunut tällä kanavalla jo aikamaisiksi kulmakiviksi, joten tuttuun tapaan me pelataan myös tää DLC tällä kanavalla läpi. Joten kiitoksia ennen kaikkea kärsivällisyydestä, että olette ottanut tätä, sekä kiitos siitä, että valitsitte tämän Let's Playn katsottavaksenne. Kiva jakaa tää tarina teidän kanssa. Joten tykkää videosta, tilaa kanava, jos tää sisältö maistuu. Shadows of Rose. Rose, Ethanin ja Mia Wintersin tytär, joka joutui pelin pääpahiksen Mirandan kidnappaamaksi. Mutta tää sama pahuus on jotenkin läsnä Rosen kehossa ja mielessä. Tätä DLCtä mä oon pitkään odottanut, että saadaan tarinalle jatkoa. Ja miten tää tarina jatkuu, niin se me nähdään yhdessä nyt. Hey Kay, sorry I'm late. It's okay, I'm just enjoying the day. You said you had something important to tell me? I hope it's not about Chris wanting me to join his operation, because I already told him that's not happening. I see what he puts you and the rest of his Hound Wolf squad through. No, thank you. It's not about that. It is about you. Me? I worry about you. How are things at school? Seriously? That's what you wanted to talk to me about? That group of mean girls still hassling you? You mean, are they still treating me like a freak? Hey! Uh-uh. Look at me. You are not a freak. I am. You know I am. That's why I keep my distance from everybody at school. If they knew what I really was. So, you don't have any friends that you can talk to? Talk to? About what? How I'm hardly even human? How I'm some kind of horrendous monster? That, hey, it's okay. I hardly ever murder my friends. If there were a way to get rid of your powers. I'd get rid of them in a heartbeat. All right, well, I think there's something I need to show you. You already know about Miranda and the mutamycete, how she researched it obsessively and performed experiments on human subject. Like me. Exactly. What you don't know is that we recently found some of her research. Apparently, she discovered a purifying crystal that can remove the mutamycete from its host. Purifying crystal? If we can get our hands on one of these, we might be able to weaken or remove your powers entirely. Are you kidding me? No. No, but her notes are incomplete. However, I think I have an idea where we can find the rest of her research. Let's do it. Let's find it. Where is it? In there. What? That's a fragment of the Megamycete. It absorbs and stores memories from people who pass away in close proximity, including Miranda and everything she knows. If you enter its consciousness, you might be able to solve the mystery of the purifying crystal. Wait, what do you mean enter its consciousness? Your deep connection will allow you to explore the information within. That sounds crazy. You sound crazy. Yes, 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 Rose, but not dangerous, right? Think of it just like walking through somebody else's memories. Ei vaarallista, vai? This can work. I think it's worth trying. What do you have to lose? Puoleensa vetävä. How do I even do this? Shit, I don't know. Try reaching out to it. See what happens. Okay. Niin suoraan syvään päätyy noiden voimien kanssa niinkö. Fine. What the hell?
Oh. Oh my god, Rose is so niin kuin weird. Suoraan syvään päätyy. Jep. Stay away from us, imagine kuinka syvä tää pääty on. Something just moved on her hand. What's wrong with her? Shut up. Freak. Something just moved on her hand. Oh wait. Freak. Oh wait. Just disgusting. Please just stop. I'm still here. Kay. Kay? Hello? Where are you? Kay! This isn't right. Hetkinen. Näyttääkö tää vähän erilaiselta tää toimisto, laboratorio, mikä lie nyt? Ollaanko me nyt sen niinku mielessä? Tän jonkin asian, mikä lie niinku Megamycet. Oli tää tämmönen mönijä. Maailman mahtavin mönijä. Minkä tavallaan mieleen me tunkeuduttiin. Ja siis mullahan on paljon kysymyksiä tästä. Ensinnäkin toi K-tyyppi. Mä en ole varma, ollaanko me siihen törmätty. Miksi mä muista sitä kasvoilta? Tai niinku miltään osin. Tässä oli jotain niinku lappusia. Muistako mä väärin? Se oliko siis se Megamycet? Miksi mä muistin Mutamycet? Varmaan koska se on vähän mudan tapaista se asia. Mutta siis Mirandan tutkimukset tähän Megamycetiin liittyen, niin se pystyy tavallaan imemään muistoja, tietoja ihmisiltä, jotka on siinä niin kuin tavallaan lähietäisyydellä. Mutta mä en ole kyllä ihan varma, että toi K-tyyppi, siis onko se hyvä tyyppi vai paha tyyppi? Haluaako se niin kuin tavallaan päästä eroon Rosen voimista, niin kuin tietyltä osin, niin kuin jostain syystä? Wait. Joo, tää ei todellakaan sama laboratorio, missä oltiin aikaisemmin. No kiva. Tää on tämmöstä vähän Inception-touhua. Ilman unia tosin, mut mennään toisten mieliin. Ja tää näyttää erittäin synkältä ja kutsuvalta. Onpas mutaista. Nää soihdutkaan ei pala täällä. Täällä on hyvin pimeää. Kenen mielessä me ollaan? No se Megamycet. Vai yhtyykö nää mielet tavallaan, että onko tää myös Rosen oma mieli. Hello? No, täällä on jokin lappunen myöskin. I'll be next if I'm not quick. I need to get that crystal. Jotkin muutkin. Kristallin perässä, en vain minä, ei vaan Rose. Miksi täällä on muitakin ollut? Ketä tällä mielessä niinku on? Useita persoonia, useita ihmisiä. Miten tänne voi jäädä loukkuun? Oon mä kaivannut tätä maailmaa. Resident Evilia. Kaikki tää pimeys, kaikki tää tunnelma. Kylmät, kolkot, paikat. Ihan kun mä olisin kuullut jonkin... Mikä tuolla läpsyttelee? Okei, ehkä mä menen tänne. Oh. Oh. Gross. What is this? Jotain semmoista mutaa. Juhuu! Okei! Mä haluaisin poistaa tätä nyt mielestä. Voinko mä peruuttaa tai jotakin? Let me out. Halo? Ensimmäinen valinta. Yritänkö mä avata ove? Kuka siellä on? Halo? Is someone there? Dangerous here. What is? Why? Hang tight. I'm gonna see if I can find a key. Miksi se voinut vastata? Vaarallista. Täällä. Se oli vaan ainoa asia, mitä se sanoi. Käydäänpäs täällä vielä. Hello? Minkä takia toi liikkuu? Mun jostain syystä tekee mieli vaan astua siihen päälle. Litsilats! Litsilats! Jee! Yeah. No niin, se on sitten uusien kenkien aika. Täällä on... Ah! Kato, kun löytyi sopivasti. Mitäs me tällä kengällä? Ihan hienonäköiset kengät, mutta tästä ei varmaan mitään hyötyä. Niissä on myöskin vähän verta, joten se ei ole varmaan mikään hyvä asia. Ei ole myöskään toi. Isomman luokan peräpukamat, voisin sanoa, jos tommonen jälki on ulostamisen jälkeen. No se niistä. Se niistä.
ei mennä sen syvemmälle. Vaan mennään tänne syvemmälle mieluummin. Jostain syystä nämäkin vaan muistuttaa jotenkin peräsuolia nyt jostain syystä. Okei, eli meidän pitää etsiä avain, jotta me saadaan hänet ulos sieltä. Kuka ikinä hän siellä onkaan. Niin kuin mä luulin aika, että Rose puhui niin kuin itse äsken siinä, mutta enpä odottanut, että siellä oven takana on joku. Hello. Juhu. Olen aivan yksin täällä. Kaipaisin seuraa. Hyvin yksinäinen olo. Mä oon melkein oman pääkoppani sisällä. Täällä ketään muuta. On vaan pimeys. Ja jotain ylimääräisiä ääniä. Miksi toi heiluu? Why? No täällä on polttouunit. Mitkä liet täällä? Joo. Examine. Tutkitaan tää koukku. Katellaan vähän sitä. Okei. Okay. Ennen kaikkea mua mietitti se, että miksi se liikkui. Kuka sitä liikutti? Minä en paljon mielenvoimia voi tehdä mitään. En edes mennä kyykkyjä tutkii tonne. Okei. Okay. Tää kääntyi yhtäkkiä. Väritin mennä kyykkyyn. Rose! Hello! Se on minä. Ai, hemmetti. Ei. Mä ajattelin, että toi pöytä oli mulle. Hyvä, ettei ollut. Hyvä, että en ehtinyt mennä siihen. Olisi muuten kohtalo ollut aika karu. That's my name. Yes. Hienosti osaa lukea. Osaako vaan lukea tätä? To create art, simply add to the rabbit's carcasses. Carcasses. Mitä toi tarkoittaa? Decay is not an issue. Note. Spruce them up with a bit of makeup. It makes them seem more alive. Okei. Mitä jäniksiä? Miksi? No nämä kaikki kysymysmerkit, mitä meidän päässämme on. Nyt siellä on yksi iso kysymysmerkki lisää. Kuka hän on? Mikä varjo? Me emme halua mennä sinne. Mutta niihin kysymysmerkkeihin saadaan varmasti vastauksia, kun vaan mennään kohti valoa ja varjoja. Hello, onpas sinne mukavasti jätetty avain, kiitos. Okei. Ota se jalka ylös sieltä. Tää nimittäin ei oo hyvä juttu. Ei missään tapauksessa voi olla hyvä juttu. Rose! Mitä tässä tapahtuu? Voinko mä mennä siihen uudestaan? Huh? Tää on jotenkin liian tietoinen ympäristöstään tää niinku... Mikä liian möniä. Ihan kun se olisi niinku tota... Jotenkin... En mä tiedä. Oliko se tekemässä vähän niinku kloonia Rosesta vai minkä takia? Koska... Se niinku jalka oli tossa möniässä. Okei, okay, elikkä... Iu! Iu! Me tarvitaan siivoja käytävälle. 7! Ei tämmösiä saa tapahtua täällä. Mä en tykkää näistä äänistä. Minkä takia tää ovi on nyt kiinni? Oliko tässä se ovi aikaisemmin? Oh, tää on kyllä aika gross. Missä oli se selli ovi? Hello? Mikä tää mesta on? Juhu! Joko se nyt on tässä tää selliovi? Joo, tää me saadaan auki. Laitetaan se avain sinne. Ja vapautetaan meidän ainoa tuttavuus, jota tällä matkalla ollaan tehty. Se on sitä mönjää vaan. What's this? Oh. Oliko se delfiini? Söpö delfiini. Oh no. Kuka?
Huh? You look just like me. Who are you? I'm Rose. Sattumaa, sama nimikin vielä. Let's keep moving. But too dangerous here. Ai. Mä en oo sitä vielä huomannutkaan, että täällä on vaarallista. No sinne ei päästä enää tutkimaan takaisin. Me tarvitaan useampi siivooja tänne käytäville. Seurataan Rosea. Seurataan itseämme. Rose! It's me, Rose! Odota! Siellä se menee. Mä näen vaan sinun varjosi. Shadows of Rose. Sitähän tää on. Noni. Sinnehän mä olin menossa kyllä joskus aikaisemminkin. Kiva, että saan apukäsiä tähän touhuun. Tää on hyvin painava tää Mitä ikinä noissa nyt onkaan? Hei! Wait, where are you going? Perään vaan. Oh! Aa, kiva. Ahtaita paikkoja, vähän ryömimistä. Ei niinku Rose tämmöstä halunnut. Mä halus päästä vaan niinku voimista eroja nopeasti, mutta ei. Kay piti laittaa se kunnon mielenkoetuksille. What? Todistammeko siinä syntymää vai kuolemaa vai mitä ahdinkoa tää kuvastaa siis? Tää on enemmän niinku Rosen mieli kuin se Mega My Seed. Okei, okay, täällä on jokin lappune. Need to find that handle quickly. Go deeper. No ei mennä vielä, mä haluan tutkia tätä lisää vielä. Koska esim. Tämä Rose 2 on täällä. Mitä hän haluaa? Ah, no joo. Se vipu. The switch handle's missing. Jep. Mä mietin, että... There are more, and they all look at us just like me. Do you know what's happening here? Mutta tämähän on ihan kuin minun mieleni. Täällä on monta minä. Mun tapauksessa täällä sen lisäksi varmaan Lakkoliina ja täällä olisi Kitchen Boyta ja... Hey, are you listening to me? Missä on sun Kitchen Boy? Miksi toi yksi on tyhjä? Ehkä hän on karannut sieltä. Mut meidän pitää saada toi portti auki. Ja me tarvitaan siihen vipu. Joka löytyy täältä. Meidän pitää mennä vaan syvemmälle. Sinne niin. Hello! Kuinka syvälle täällä pitää mennä? Tuntuu, että mä oon nyt jo aika syvällä tässä tarinassa ja omassa mielessä. Tää herättää... Aa! Tämä herättää mysteerejä. Tuokin on vielä lukossa toiselta puolelta. Juhu, etsin vain vipua. Saattaa olla kyllä täällä. Eikä ole. Vielä syvemmälle pitää mennä. No nyt mä löydän täältä kellarien syövereistä kyllä jotain muuta kuin vivun. Excuse me? You okay? Mitä täällä tapahtuu? Miksi tänne pitää mennä? So many bodies. What is happening? Oh! Ei, nuo kädet tappaa minusta kiinni aivan varmasti. Älä please, ota hellästi kiinni sitten, mulla on vähän niskat jumissa. Ei se ottanut kiinni ollenkaan. Okei. Okay. Eli vipu löytyy tuolta. Yes, got it. Mitä täällä tapahtuu? Miksi? Sinulla on kasvot pois. Mikä on syövyttänyt hänen kasvansa? Tuo mönniä. Okei, me löydettiin se vipu. Tää ovi saadaan auki. Ja me päästään täältä läpi. Hyvä. Okei. Vipu löydettiin. Sitten piti mennä tänne. Jep. What? Nehän mä nyt tuolta pääsen enää läpi. Tästä. Mä löysin vivun. Toivottavasti sun naama ei ole...
Ei! Mitä nää on? Oh, mitä mä teen? Terve. Kivat illaistujat tässä meneillään. Noi voivatkaan ei siis pysäytä noita. Mitä nää on? Okei. Run! Se vipu. Vipu tuohon nopeesti. Hana! Ei saakeli. Ovi auki! Ovi auki! Miksi tässä kestää niin kauan? Eikä. Näitä tulee täällä lisää vaan. Ehkä mä kierrätänkaan ympyrää. Okei. Mä kierrän. Ai, täällä on lisää näitä. Mä kierrätänkaan ympyrää. Piiri pyörii. Ovi auki! Ei mun pelota yhtään. Ei, jättäkää mut rauhaa. Tää ei oo kivaa. Juokse, Rose. Juokse. Tänne jonnekin kammioon. Tää on muuten tutun näköinen paikka. Ollaanko me siellä kartanossa? Lady Dimitrescu? Ollaanko me siellä linnassa kartanossa, mikäli olikaan? Käytä niitä voimia, Rose. Okei. Lisää kysymyksiä. Ei, ei oo aikaa kysymyksille. We going. Me juostaan. Miten mä ajattelenkin jotain kysymyksiä? Tää on toimintaa. Okei, it's here. Kuka ja mikä mua opastaa täällä? Siis sitä mä mietin. Okei, this way. Minne? This way! Oh no. Oh no, ei kun tänne. Miksi se huijaa mua? Okei. Onko mä nyt turvassa täällä? Nää on tutun näköisiä paikkoja. Me ollaan siellä linnassa. Jep. Näitä on kuljettu ennenkin. Ai ihana. Ihan kun niistä muista olisi joskus päästy eroon. Ei, me joudutaan palaamaan näihin. Tää paikka on meidän Vietnam. Joo, täällä me ollaan. Tuttu ympäristö. You okay? What are you? Not enemy. Okay. Okay. Yep, okay. What were those things? What is happening here? How? What is this? Where am I? Go while you can. Siinä on kyllä seinätilaa paljon. Out of my body. Paljon enemmänkin tekstillä. Crystal here to remove the mold. I need to find it. And I'm not leaving until I do. Kaikki sanoo, että täällä on vaarallista. Who are you? My guardian angel? Ethan? Do you have a name? If you're an angel, voisko then... olla? Gabriel? Michael? Michael. Okay. Michael. Okay. What now? Jos olet Michael, sä voisit tarjota sun miekkaasi. Täällä on vaarallista. Move. No mä käytän tässä vaan mun aivokoppaani, mutta kun mä alan miettimään, että jos tää niinku Mega My Seat on pystynyt tavallaan imemään muistoja kautta jotain tietoja ihmisten mielistä, niin mä mietin vaan Ethania. Olisiko se voinut jopa... tavallaan... no, olisiko se imenyt Ethania? Kuka sinä olit? Minä uhmaan tätä kaikkia.
ei kuulosta keneltäkään, ketä me ollaan tavattu. Looks like we caught another. What? Duke. Lively now, aren't you? You should have put that effort into running. It would have made the chase that much more thrilling. Let me go! Let me go! How's that iso koura? It would seem this little rabbit lacks the necessary fortitude. A pity. You had shown a little grit and actually escaped. That purifying crystal would now be yours. The crystal? Hold on. Who's this? Oh, now we have a new little rabbit to pursue. Let's see how fast this one is. Find her! Hunt her down! Nuh-uh. En oo hirveä fani tälle. Ei, älä sano nyt, että mun pitää vaan juosta täällä. Mä vihaan tätä. Pakokauhu on yksi niistä asioista, mitä mä vihaan kaikkein eniten. Mä en pidä sitä yhtään. Minnepä mä nyt menen? Ovesta läpi. Jep. Jep, jep. Miks mä haluun kattoo taakseni? Miksi? Joo, mennään. Väistä! Väistä! Väistäkkiä. Okei. Tänne päin. Ulos. Kylään. Kiva, että se Duke oli niinku... Oh shit. Ei tänne. Takas. Ei. In danger. Need weapon. Mä en tiedä, miten ne aseet auttaa näitä vastaan. Get a gun. Touch my words. What, like this? Oh, cool. Yeah. Pyhä pistooli. No niin. Haluatteko maistaa? Point and shoot. Ja ohi. Okei. Okay. Mä varmaan kuitenkin päästä. Jep. Tähtä päähän. Sehän on aina se pointti. Tähtä päähän. Eli Dukein hallus on se kristalli, mitä me etitään. Me löydettiin ammaa pistoolia. Tärkeät 8 luotia. Mä en tiedä, kannattaako näitä lähteä ampumaan. Ne näyttää vähän pahemmilta kuin perus lihansyöjäkukat. En oo hirveä fani niille. Isoja vaaseja. En todellakaan hirveä fani niille. Eli pääsekö mä nyt täältä yhtään minnekään? Tonne mä en halua mennä. Mä en halua kastaa edes pikkuvarvastani tuolla. Alkaa heti resonoimaan, jos mä käyn siellä. Joo, ei kiva. Pitääkö mun siis mennä vaan taaksepäin? Hello. Mut mulla on pistooli. No niitä jäniksiä saat kyllä etsiä, Duke. Mä jotenkin jopa luotin suhun, että sä olit ystävä. Mitä tää nyt on? Onko se kääntänyt takkinsa? Se jättimäisen takkinsa. Miksi hän auttoi Ethania? Päätarinan kohdalla, mutta sitten ei Rosea. Mitä tää on? Onko se? Tää on jotain naisvihaa varmaan. Hemmetti. Okei. Okay. Tähän me tarvitaan iso avain. Ja sehän me löydetään kyllä pian. Hei, ja siellä on haulikko. Kolmisilmä haulikko. Kyllä me tuohon se avain löydetään. Ulos mä en ehkä halua mennä vielä. Täällä on varmasti tutkittavaa, kuten ammo. Ja täältä päästään käytäville. Hello. Ja
Shut up! Shut up! Mikä on mun taktiikka? Yritänkö mä väistellä noita? Kato, yritänkö mä hiipiä? Vai tärätäkö mä niitä? Pyhällä pistoolilla. Nee. Varmasti ois nälkä. Ois varmasti nälkä, kun sä täällä pyörit. Mitä sä oot vedellyt sorkkia naamaasi? Noniin. Ja imutellut Rosen kloonien kanssa. Ei käy! Ei käy! Shut up! Nouse ylös! Nouse ylös! Riittikö toi luotimäärä? Okei, hyvä. Riitti. Me mennään tänne. Tutkitaan lisää. Tämähän on niinku puolet tutkimista. Puolet juoksemista. Pulttisakset. Ovi auki. Kurjaa, kun täällä ovet kiinni. Pulttisakset. Minne menee pulttisakset? Me saadaan jotain auki. Okei. Okay. Over here. Coming! If you really want to help, you could back me up against those things. What? So, I'm on my own? Great. Kiva. Mutta kiitos ammoista. Kiva, että niinku hän pystyy loihtimaan ammoa. Kuka ikinä hän onkaan. Jotenkin musta tuntuu, että se voisi olla niinku Ethan. Mutta on kai niinku mahdollisuuksia muitakin. Hei! Hei, hei! Kristalli. No, saanko mä sen? Saanko mä sen? Okei, mikä tää on? The Disciples Awaiter Mask. Bronze, silver, gold. With their cup arrived, the light shall be released. Eli me tarvitaan 3 maskia. Onko vaan ainoa suunta ylös? Todennäköisesti. Nämäkin portaat, nää herättää muistoja. Taisi olla ensimmäinen kerta, kun me törmättiin Lady Dimitrescuun silloin näissä portaissa. Ah, kiva, kun näistä ei pääse läpi. Tämä home. Se on meidän jokaisen mielessä. Tää on tämmönen kiva vertauskuva. Mieli voi muuttua synkäksi hyvin nopeasti. Mutta ei se muutu, jos sitä vastaan taistelee. Vai mitä, Rose? Onko tää tavallaan niinku... Ah, no tämähän se ovi on. Pulttisakset. Ovi auki. Näin. Ja avattiin ovi jonnekin uusiin muistoihin meidän mielessämme. Oi! Yrttejä! Kiitos. Core. Ydin. You mean that gross lumpy thing? How am I supposed to break it? My powers. I literally came here to get rid of them. Okay. Fine. But how? What am I supposed to do? Need amplifier. What's that? Hmm. Eli näitä pystyy siis tuhoamaan. Gross lumpy thing. Jep. Rosen voimien avulla. Kiva. Hyvä, että siitä päästään eroon. Me voidaan vähän jopa pistää hanttiin näille. Tälle mönijälle täällä. Joka on valtaamassa vähän Rosen mieltä. Tappamassa tavallaan pikkuhiljaa. Yksi pieni Rose kerrallaan. Heitä on vain vähemmän täällä. Oh! 3-silmäinen ovi. Sekin saadaan auki varmasti jostain. Mutta ei muuta kuin ylöspäin. Paljon tutkittavaa. Paljon tutkittavaa. Chem fluid.
Ihanaa. Mitäs muuta? Ah, reseptejä. No ne me tiedetään, miten noita tehdään. Tehdäänkö me ammoa vai helttiä? Todellakin ammoa. Noin. Kiitos. Nää me tiedetään. Mä oon aivan veteraani näiden pelien kanssa. Se on Lukassa toiselta puolelle. Siihen ei tää veteraani uskaa auta. Vaikka minä olen... Vaikka olen alkeiden hallitsija. Ja niiden mestaroija. En minäkään ihmeisiin pysty. Taistellaanko me vai juostaanko me? Onko tästä mitään mahdollisuutta päästä ohi ilman, että... Joo. Shut up! Mä näen, että sä oot siinä. Oh! Voinko mä pelastaa The Rosen? Okei, ladataan tää. Tää on ihan hallinnas. Tää on ihan hallinnas. Oh no! Irti! Onko tää nyt tässä? Ei. Mä ajattelin, että se on pian kerrasta poikki. Ja minä yritin pelastaa sinua. Oh no. Ja käytin taas hienosti noita luoteja. Tuolla on jotain seinän toisella puolella. Entä jos mä menen tästä? Ei ole mahdollista! Älä mene! Enkä mä pääse tästä yli. Nää kirjat on suurimpia esteitä, mitä mun eteeni on laitettu. Voi ei. Voi ei. Onko mun pakko mennä siis tän niinku mönjen läpi täällä? Syteen tai saveen! Sinne niin! Tää on pakko vaan mennä! Syteen tai saveen tai homeeseen tai mutaan! Irti! Ah. Mä en tiedä, pitikö tässä käydä näin. Todennäköisesti ei. Hyvä, että me testattiin toi. Oikeastaan tää on ihan kiva. Me saadaan uusi yritys. Uusi yritys käyttää näitä meidän luotejamme. Bum! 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 Come on. Joo! Istu alas! Ihan... Joo, käskystä! Kuunnelkaa minua. Minä olen teidän isäntä. Come on! Enkä mä voi omaa mieltäni hallita sen verran, että mä saan tehdä pois pelistä. Ainakin saan. Ota siitä. Ota siitä. Tonne mun pitäisi päästä jotenkin. Mutta miten? Ehkä täältä? Pääsekö täältä? Ah, yes. Tää oli vähän tommonen sokkelo. Älä tipu sieltä katosta, pysy siellä! Mene maahan! Miksi sä tulit sieltä? Dai! Okei. Niitä oli kaksi. Mä en kuulu yhtään. Mä keskityin liikaa siihen toiseen. Okei. Tää me juo. Sitä! Mene! Pois alta! Mene! Ei! Okei, nyt me tarvitaan kyllä... Nyt me tarvitaan hiiliä. Jys. Me tarvitaan sitä saman tien. Väistäkkee! Nyt mä oon tässä mudassakin. We going! Okei. Sinne. Tänä näin. Ei hätää. Miksi mä sanon aina, että ei hätää? Mä pelaan kauhupeliä. Tosta pitäis päästä niinku yli. Jotenkin ovelasti. Portaat. Kappas. Otetaan high ground. Näin me voitetaan tää. Yes. Työnnetään nää tikkat. Onko nää tikkat? On. Päästään sen avulla näin toiselle puolelle. Me outplayataan tää home. Mutta my seed. Me ollaan fiksumpia. Ja sit tänne läpi. Hei! Tääkin on tuttu käytävä. Kato, me kuljetaan ihan samoja. Mennään niinku isän jalanjäljissä. Kiva tietää. Tikkaat ylös.
Eli me koetetaan nyt etsiä siis se amplifier. Oh. Kuinka ylös me mennään? Ihan ullakolle asti. Ullakolle isoja vaaseja. Ei! Pysytte nyt siellä. Me tarvitaan se amplifier, jolloin me voidaan tavallaan kohdistaa meidän voimamme paljon paremmin niihin kukkasiin. Okei, tästä läpi. Oh, ja siellä se on! This! Kiitos. RV-variant. So, what am I supposed to do with this thing? Focus? All right. I feel different somehow. Okei. Okay. Sitten takaisin samaan reittiä. Ja kun me mennään aina samaan reittiä takas. Ah, focus here. Okei. Okay. Nyee. Cool, ja saada ammoa sieltä vielä. Toi on hyvä. Me voidaan siis oikeesti tuhota kaikki. Kaikki täältä. Onko näin? Saadaanko me tääkin tuhottua? Tulkaa nyt vaan sitten kiltisti sieltä. Okei. Okay. Eli. Onko se mahdollista jopa niinku näin kaukaa? On. Bye! Tyhmä home. Liian fiksu tälle touhulle. Mitäs täällä on? Oh! Gunpowder! Yes! Minä olen liian voimakas nyt. Kuten näkyy! Okei. Okay. Okei. Okay. Fall damage on heikoille ihmisille. Noni. Missä on kukkaset? Tuolla ylhäällä. Enkä mä oo tarpeeksi lähellä. Noni. Nyt tää toimii. Yes. Tää on kyllä nätti tämmönen ability. Oh! Tuleeko ne läpi sieltä? No tulee. Hello. En tilannut kotiin kuljetusta. Pysy kaukana. Et saa stippiä. Hyvä. Mennään. Läbi vaan. Tuhotas tääkin. Onko täällä kukka? Ei. On. Bye. Sua ei tarvita täällä mun mielessä. Noin. Pois edestä, pois mielestä. Ja mitä löytyy täältä boksista? Se avain? Ei high capacity mag. Noni. Me voidaan yhdistää se tohon aseeseen. Boom. Eli nyt kun mä muistasin vaan löytää sen reitin takas sinne sinne pihalle. Onko se täällä? No me saadaan ainakin tuhottua täältä lisää. Tämä lähtee pois täältä. Bye. Chemfluid. Ihanaa. Kato mua silmiin. Ja kuole. Voinko mä oikeastaan... Ei noita voi oikein väistääkään. Ei hemmetti voi. Ei voi. Ai, mä yritin juosta karkuun! Ei! Ei! Lopeta se imeminen! Hemmetin ankeuttajat! Pysy kaukana! Kaukana! Joo, polvistu. Okei. Okay. Juokse! Miks nää saa aina kiinni? Hemmetti, niillä on joku MV2 kommandoperkki käytössä, kun ne ottaa kiinni kaukaa. Väistä! Mä juoksen vaan ohi tosta. Mä en jaksa taistella, tuhlata luoteja. Ei, mä haluan sinne ulos. Päästäkää mut ulos täältä. Let me out! Ei tosta pääs. Se on tänne päin. Jep. Tänne päin. Portaat alas.
Nyt on tuttu reitti. Ei lisää. Miksi tuo näytti isommalta kaverilta? Hello? Mikä se oli? Ja nyt mä en pääse tuosta enää. Hei! Mikä häkki siellä on? Tiputappa se häkki. Yes. Gunpowder, kelpaa. Ja sit mennään tänne keskelle hakemaan ensimmäinen maski. Mikä lappu? Oh, hopeamaskista kuva. Monocular door, deep in the basement. Mhm. No syvälle kellareihin me vielä eksytään jossain vaiheessa, mutta nyt me saadaan ensimmäinen tuosta. Gimme gimme. Kiitos. Pronssimaski. Käydään viemässä se paikoilleen. Rest. Ei nyt ole aikaa levätä, mulla on maski. Laitetaan maskit päähän. Maskit patsaille. Tänne näin. Laitetaan ensimmäinen kenellekään se kuuluu. Sillä oli niinku 4 silmää sillä maskilla. Kokeillaan tohon. Ja se meni siihen. Ja näihin tunnelmiin loppuu tämä jakso. Kiitos, että katsoitte, tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja me nähdään ensi jaksossa. Hei hei!